ihmetellessään mielessään universumin äärettömyyttä ja runoutta sitä kuvaamaan heidät saattoi nähdä kaatosateessa seisovina pikkupoikina, joiden arveltiin seonneen harmittomalla tavalla. Myöhemmin he valitsivat elämän uransa taiteessa ja pääsivät lopulta soittamaan sirkusmusiikkia puolin kouristuksissaan vääntelehtivän ja huurailevan maailman taustalla. Ei sillä, ettenkö osaisi pelata. Näiden pelien luonne on vain niin julma. Se tekee välillä lohduttomaksi. En tiedä, muistatko enää. Siitä on jo kauan aikaa, kun ei vielä tiedetty, kuinka elämä toimii. Sellaisena tahdon sinut mielessäni aina muistaa. Pienenä iloisena tyttönä, joka lennätti leijaa koulun jälkeen nurmikolla. Hymyilit minulle, vaikka osannut silloin sanoa mitään. Tartuit käteeni. Sen jälkeen minä olen puhunut liikaakin. Sellaista pahaa, jolla olen saanut kaikkea, jota minut on laitettu haluamaan. Sinä olet tarttunut käsiin, jotka eivät olisi olleet sen arvoisia, jotka satuttavat sinua yhä uudelleen. Minä asutan yhtä ainoa yötä, vaeltaen sen autioita katuja, jotka on luotu ainoastaan minua varten. Vähän kerrallaan olen oppinut pitämään yhä enemmän asfaltin eri sävyistä ja rosoisuuden vaihteluista, katulampujen valossa, leikittelevistä perhosista, näyteikkunoista, joiden takana esillä olevien kellojen ja muotivaatteiden tarkoitus saa minut aina hämilleni, sekä tietty revontulista kaiken yllä. Oppinut rakastamaan päättymätöntä yötäni, olen alkanut nähdä kaiken täydellisenä ja ainutkertaisena. Vaikka mieltä vaivaa ajatus, voisiko olla enemmänkin, mutta enhän voi sitä tietää. Se etsii minua. Se etsii meistä jokaista, valikoi meistä tarkoituksensa sopivimmat. Sen teosta voi lukea rikosuutisissa ja sotahistoriassa. Se koetetaan monesti lukita vankiloihin ja mielisairaaloihin, mutta ei sitä mitkään kahleet koskaan pidättele. Se voi nähdä jo niin monilla kasvoilla. Ilmeistä, joihin on syttynyt outo kiilto. Kun se kerran saa valtaansa, tekemään mielensä mukaan, kokemaan jumalaisen oikeutuksen, osaamatta sitä kyseenalaistaa, tajuamatta sen pimeää voimaa. Tunnen sen jo lähellä. Pelkään sen löytävän vielä minutkin. Ehkä se on jo löytänyt. Enää sitä yrittää vain selviytyä hammasta purren jokapäiväisestä elämästä, sen taannuttavasta laimeudesta ja ne valheet, joita sai lapsuudessaan ja nuoruudessaan kuulla, ovat kaikkein surullisinta ja vaikeinta kestää mielessään. Hyvä ja puhdas, johon ehti jo kerran uskoa, joka ei sitten ollutkaan todellista
pelkkää satua ja pelkkä kehtolaulu tähän rikkinäiseen uneen. Tämä parhaan tietämyksen mukaan kutsutaan todellisuudeksi. Yhä useammin todella ymmärrän niitä vanhoja miehiä, jotka hieltä haisemina ja nukkavieruissa vaatteissa eivät sano mitään. He vain hymyilevät sillä. Hekin ovat aikoinaan jahdanneet raivokkaasti samaa salaisuutta. Sillä he jo sen tietävätkin, ettei sellaista ole. Hän ei tiennyt, mitä hän teki, joten he tuomitsivat hänet, mutta he eivät tienneet, mitä he tekivät. Minä näin kaiken sivusta ja kirjoitin tämän tietämättä, mitä tekisin. Sinä kuulet tämän runon, mutta tiedätkö, mitä teet? Koe paha maailma. Valitse luokkasi kiltein ja hiljaisin tyyppi. Keksi jokin tapa, jolla hän on muista erilainen. Ala kiusaamaan jokaisella mahdollisella keinolla. Huomaat hänellä olevan täysin avuton, eikä hän osaa laittaa vastaan. Koeta saada kaikki muut mukaan. Huomaat, kuinka nauttiminen hänen kärsimyksestään on kuin oliivien syöminen. Muuttuen aina makoisammaksi tottumisen myötä. Katsele kapakoita täynnä humalaisia ihmisiä, räyhääviä sekopäitä, itkeviä naisia, sammaloituneet puheet, jotka kertovat katkonaista tarinaa, itseään toistavaa tarinaa aina uudelleen joka viikonloppu. Huomaa, kuinka pilvenpolttajat istuvat ringissä, paskaisessa ja pimeässä kerrostaloasunnossa, tai olisi siivottu vuosi. Syljeksivät ja karistavat tuhkaa lattialla, makaavat patioilla apaattisina päivästä toiseen. Muista, että prostituoidulle annetaan aina ensin rahat, eikä huoraa voi suudella. Kalu sisään ja ulos. Rahoilla hän ostaa ehkä päiväannoksensa piriä tai jotain muuta kivaa. Käskee pitämään pienempää ääntä, ettei naapurit kuulisi. Tuo pahuus, joka kiehtoo meistä jokaista, koe se itse. Koe se kaikki. Tiedä voivasi kääntyä takaisin milloin vain tahdot. Mutta varo silti muuttumasta sisältäsi pahaksi, vaikka niinkin voi käydä. Sillä vain siten voit tajuta hyvyyden merkityksen, jonka puolesta kannattaa taistella viimeisen asti. Ja huomata niiden välisen rajan, joka on vedetty kuin oluen ja sen kuohun välille. Kun muistojen väylä kulkee, kuun sirppiä pitkin, lammen pinnalla. Kun kantarellit pullahtelevat maan pinnasta läpi, mökkitien varressa. Kun nuotion on lisättävä puita ja liekkien ikiaikainen näytelmä valtaa lumoihinsa. Kun muistaa kaiken sen valtaisen määrän puhdasta ja pyyteetöntä hyvyyttä, joka on annettu ja suotu. Sä tulee päätöksen, josko siitä voisi antaa eteenpäin edes pienen osan. Jos voisi olla joskus auttajana kaikista avuttomimmalle, olla ystävänä vähäisimmälle. Jos ei suostuisi kaiken hyvän olevan turhan annettua.
palattiin yhteisiin hetkiin, jotka olivat muuttuneet merkityksettömiksi. Kylmyys paistoi läpi jokaisessa väkisin väännetyssä hymyssä. Välinpitämättömyys rasvoitti kaikki teennäiset lauseet. Ei osattu enää sanoa toisillemme mitään aitoa, eikä osattu päästä irti. Roikuttiin mennessä ajassa, tuskin osattiin ajatella elämän tapahtuvan kaiken aikaa. Olisi vaatinut uskallusta lähteä pois, etsiä onnensa uudelleen, tehdä oikea ratkaisu. Enemmän se olisi vaatinut kuin mitä sinun kiintynyt ihminen voi pystyä. Pokasin hänet taksijonosta. Nainen oli 50-vuotias. Perso viinalle, miehille ja runoille. Minulta löytyy nuo kaikki. Saavuttiin kämpille, ryypättiin kossua pullon suusta. Näytin luonnosvihkoa, hän liikuttui kyynelin, mukasi pölliä sen. Vein käden reidelle, hänen huulensa maistuvat oksennukselle. Ajelin kunnolla pörsöisen ja kun hän viimein nukahti, valvoin aamuun asti, pidellen tiukasti kiinni runoista. Katselen, kuinka hänen rintansa liikkui, hengityksen tahdissa tuhisten. 9 hän heräsi, keräsi vaatteensa ja lähti persettään ontuen kävelemään bussipysäkille. Lukion loppu ja pakkohoitoa. Aika, joka ajoi ohi yhdessä yössä. Välivuosia kahden käden sormille. Kaksin käsin kiinni tuopissa etsimässä jotain mahdotonta. Taskuissa yhä enemmän karvaita tarinoita, jotka kertovat elämästä, sen puutteesta. Ja se elämä, mitä se lopulta on, kirottu unelma, tuskien ja kipujen unelma. Jotain, jonka tahtoi lapsuudestaan asti saada. Jonka takia kesti vuosikaudet aivan mitä vain, mutta joka ei ollutkaan sen arvoista lopulta. Käy yhä selvemmäksi, kuinka katkera tappion tuoppi onkaan niellä. Ja miten sen sitten määrittelet? Harvapa täällä on enää kovin uljassa ruumiinavauspöydällä maatessaan ja sukulaisten heittäessä multaa suun päälle. Sitä näkee kaikkia ympärillään. Joskus kaikki oli selvää, nykyisin yhä vähemmän. Ei tiedä enää, mitä tästä ajatellaan, mitä tämä kaikki merkitsee. Samat karut jalkojen alla vievät aina edestakaisin, kutsutaan sitä vapaudeksi valita oma vankilansa ja kapakkansa. Kyllästyä elämään, kyllästyä itseensä, kadottaa ihmisyys, kadottaa itsensä, haaveilla tuopin ääressä mahdottomasta. Sillä jos hän pystyisi vielä täyttämään, löytämään sittenkin onnensa, vai mahdollisuus väärässä olemiseen on riittävä syy elämiseen. Tunsin kerran nuo kaksi kaverusta, he olivat silloin nuoria ja kirjoittivat kilpaa pornorunoja kapakassa. Keräsivät oudon seurueen ympärilleen. Tiesivät juovansa liikaa, mutta tilasivat lisää. Tarttuivat hetkeen ja pulloon ja lensivät yöhön. Sammuivat samalle puiston penkille. Eikä heillä ollut huolta mistään. Loppuun alun helteinen yö helliheitä. Piti heistä hyvää huolta. Herättäen raikkaalla tihkusateella.
yhden kesän ajan heidän vahvoilla harteilla lepäsi koko maailman keveys. Ottivat suunnaksi viinapuodin, nostivat maljat elämälle ja lähtivät etsimään naisia, löytäen aina uusia toinen toistaan kauniimpia ja villimpiä mimmejä, joiden kanssa ajautuivat tuhanteen rikkaasti rönsyilevään tarinaan. Ihailin heitä, kuinka he luottivat ja uskoivat toisiinsa, eivätkä he välittäneet mistään kovin tärkeästä tai virallisesta. He vain menivät ja sukelsivat suureen elämään, ja kuinka he uivatkaan. Älä puhu, vuodet ravistelivat meistä, turhan pois. Tällä hetkellä on sinun vuorosi, olet universumin silmät. Älä sano mitään, katso minun hetki, sulje silmäsi, ja kun huomaat, olen jo pois. Where is it? Kysyin. Tarve sielujen yhteyteen. Kaipuu lähimenneisyyden polttoaineena. Kaiken ankeus laittoi harkitsemaan. Suloisin valheisiin vaipumista toisen ihmisen muodossa. Pelataan rakkautta. Toteutus kenen tahansa muodossa. Kolmanneksen vuokran hintainen leikkikaveri mitan päässä. Herätyskello ei veisi häntä pois, kuten kaikkia muita. Meillä on yhteys, sen voi tuntea. It's in my ass, hän vastasi. En ole enää niinkään kiinnostunut pillustasi, sen ihanasta tiukkuusasteesta ja vähäisestä karvoitustilanteesta, kuin mielestäsi ja sielustasi. Enää en tohtisi pelkästään tyhjentää kiveksiäni sinuun, tuntematta sinua, luonnettasi, solmujasi ja arvoituksiasi. En millään tohtisi riisua sinua ja koskea alastomia rintojasi, tuntematta niiden historiaa, niiden ainutlaatuista tarinaa. En tiedä, uskaltaisinko mitenkään suudella sinua, tietämättä olisinko suudelmasi arvoinen. Kananmunan seinään. Katselin, kun se rikkoutui. Alkoi sitten valua hitaasti alas lattialle asti. Makkarapaketin päiväyksestä olin päätynyt, että kohta olisi kesäkuu. Eikä millään keksi keinoa tehdä juuri mitään, mikä voisi muuttaa asian. Enkä sitten tiedä, ehkä olisi tyydyttävä tähän. Voisin olla huonomminkin. Tämä on ainoa elämäni, joten en osaa elää. Nämä ovat ainoat aivoni, joilla en osaa ajatella. Yritän uudelleen, mutta epäonnistun jälleen. Asetun takaisin selälleni makaamaan patjalle keittiössä. Joo. Väärillä. Kuka tietää? Kaikki nousee vapisten ylös maan pinnasta ja alkaa tanssia, mutta se onkin horkkaisen tärisevä ja kovin katko.
punaisena maahan, alkaa sätkiä epätoivoisesti. Aika ei ollutkaan ystävämme, meidät on petetty. Kaikki on mennyt rikki, ja mikä sen enää korjaisi, jos ei itse itsensä. Olen väsynyt näin samankaltaisena toistuviin arkisiin asioihin. Pahentaa vielä, kun pystytään siihen kaupunkiin, jonka kaduilla kerrotaan vallitsevan vapaus. Jokaisena yönä sen sanotaan lainehtivan. Sen nousuvedessä voisimme kellua. Sekaisin kaikesta kokisimme elämän sen aallonharjalla mahtavampana onnesta kuin kukaan aikaisemmin. Ja suppuammekin sen pyörteisiin ja syövereihin, pidä silti kiinni kädestäni. Me sentään yritimme. Meissä eli unelma paremmasta. Synnyttiin kumpikin väärään aikakauteen. 1000 vuotta välissä meitä yhdisti vain muutama puhki kulunut runo. Rakennettiin kuplat ympärillemme. Suojaksi maailmalta niissä elettiin pientä arkea ja satunnaista juhlaa, joka päättyy aina vain pahenevaan krapulaan. Huomattiin muuttuvamme vuosi vuodelta seesteisemmäksi. Himoittiin sanoja, joita niin kovin tahdottiin kuulla. Petyttiin, kun kukaan ei osannut niitä lausua. Otettiin taakat kantaaksemme ilman kenenkään käskyä ja lopulta muserruttiin niiden painon alle. Pizzalaiva seilailee dekadenssin meressä, löytää lopulta sataman. Rangaistus siirtolan saarelta, jossa kivenhakkajat ottavat ilolla vastaan ja myön rohkeimmat ritarit uskaltavat itkeä. Dillingerit tulevat tarpeeseen ja ahmivat mahansa täyteen. Ilta-auringon katsellessa myhäilen. Tyttöni, älä ole surullinen, sinä. Säästin sinulle puolet pizzastani. Kirjoitan hauraita sanoja, jotka aamuvalo pyyhki pois. Ne elävät tässä yössä. Meidän onneksemme, sillä mitä on ihmisen elämä? Kuin kuiskaus tuulessa, pois häipyvä vastaus kaikkeen. Onnen hetki, jonka jatkuvan soisi. Löysin lohtuni sinusta. Yhdessä olimme enemmän. Kaksi jokea. Sen saa yhtynyt. Kaikki hävisi tuuleen, ei siitä väliä. Rakkaus kimaltaa yhä veden pinnassa. Löytää itsensä läpi uusista uomista. Vyöryllä pili kuivien tasankojen. Päätyen lopulta ikuisuuksien mereen. Sinua ei voi enää viedä pois minusta. Sen horisontin takaa saavuttiin musiikin arvaamaton rytmi, joka johti aina vain korkeammalle kiertoradalle. Heitä oli vain kaksi ja kiihkeä salainen yhteys jokaisen liikkeen välillä. Jotain suurempaa kuin mihin sanojen kankeus pystyy taipumaan. Yhden yön ajan he olivat toisilleen kaikki, mitä saattoi tarvita. Raivokkana roihuava yhteinen todellisuus. Ääriä myöten täynnä levotonta horkkaa.
pois luotani. Kauas minne vain, sillä olet kauniimpi kuin pystyn itselleni anteeksi antamaan. Sillä minun on talven lohduton pimeys. Älä anna viedä mukanani kylmyyteen, josta ei ole koskaan paluuta. Älä anna minun tehdä pahaa sinulle. Älä anna minun tehdä pahaa sinulle. Pyyhi pois kaikki muistot. Älä anna johtaa harhaan. Anna mun vajota pohjan, jossa hulluuteni huutaa nimeäsi. Hulluuteni huutaa nimeäsi. Hulluuteni huutaa nimeäsi. Missä runoja kirjoitetaan? Täällä haisee paska ja vanha viina. Vedetään röökiä ketjussa eikä osata elää tai rakastaa. Täällä ollaan halveksuttuja sen johdosta, että uskaltaa edes yrittää. Ja aina tulee joku sanomaan, että pää helvettiä menee. Täällä lyödään lyötyä, mutta lannistuminen ei ole sallittua. Vaikka olisikin monien mielestä suotavaa. Täällä ei ole minkäänlaista kauneutta. Täällä on ainoastaan sotkaista. Täällä on ainoastaan sotkuista ja tunkkaista. Harvapa täällä viihtyy. Tulee jo aikamies, niin tykitellään runotuotannot öisin. Ikuisuus huutaa meitä tunnustamaan rakkautta, joka ei koskaan toteutunut, ja tuo sama ikuisuus pyyhkii pois jokaisen sanan ja lauseen. Älä kysy minulta vielä. Minun täytyy ensin notkua vuosikymmen paaritiskeillä. Tavata monta naista ja opetella rakastamaan. Nähdä ulkomaat ja kokea kaikki niiden ihmeet. Ajaa läpi kotimaan moottoritiet edestakaisin. Matkalla Jäämeren rannalle katsomaan kaiholla pois lentävää lintuparvea. Saada uusia ystäviä ja luoda niiden kanssa pussikaljaa. Kesäisessä puistossa koleassa tihkusateessa. Hankkiutua vaikeuksiin ja selvitä omin avoin. Tehdä se kolmisen kertaa uudestaan. Ottaa kännissä turpaan ja olla lyömättä takaisin. Kutua raanuja neuloa villasukkia viitisen paria. Se auta ja tulla hulluksi vai nähdäkseni maailman eri kantilta. Palatakseni rutiineihin toimistotyössä. Josta ottaa loparit, ruveta bohemiksi ja maalata tauluja, joita kukaan ei osta ja joista en edes itse pidä. Kuunnella metsän ääntä kaukana kaikesta, pilkkoa pitkät pinot polttopuita ja viettää talvi yksin. Katsella värivaloja teknopileissä, täyteen ahtautuneella klubilla New Yorkissa. Olla luovuttamaisillaan monta kertaa, mutta huomata elämän aina voittavan. Kysy vasta sitten, kun kasvoillani on vuosien uurteet ja silmissäni kokemusten syvyys. Kysy vasta sitten, kun osaan vastata ja veikkaa meidän molempien yllättyvän. Ihmisyys kaikessa kauneudessaan. Heille, jotka eivät ole vielä luovuttaneet. Heille, jotka jaksavat yhä etsiä. Heille,
heitä varten antamaani, heitä varten kantamaani, heitä varten. Ja heissä on kauneus, jonka olisin aina halunnut itselleni. Kuinka turhaan itseni uhrasinkaan.